nimeni on tosiaan Ari Pootsman ja me ollaan nyt Biovianin tiloissa. Biovian toimii sopimusvalmistajana ja sopimusvalmistajana nimenomaan farmaseuttiselle teollisuudelle. Kyllä, Biovian on menestymä yritys ja Suomessa nyt toiminut 20 vuoden ajan. Lähtenyt pienenä yrityksenä ja nyt kasvanut tämmöisellä sopimusvalmistajayrityksenä. Ja sitten nämä kaksi meidän tämmöistä kulmakiveä on tällä hetkellä kaikenlaisen analyyttisen palvelun lisäksi on mikrobiologisten tuotteiden valmistus. Ne on biofarmaseuttisia tuotteita ja myös sitten geeniterapiatuotteet, joita me palvellaan näillä laitteistoilla ja mitä meillä on mahdollista täällä tuottaa. Siinä on useampi syy. Se, että toinen syy on, että ensimmäinen, mistä lähdettiin liikkeelle, oli tosiaan, että meidän tarvitsee uusia laitteistoa. Yritys kasvaa ja meillä vaatimustasot myös nousee. Eli sen takia me haettiin laitteita tutkimuskäyttöön, eli tarkoittaa tässä meidän tapauksessa, että testataan asiakkaiden prosesseja laboratorion mittakaavassa. Ja sitten seuraava vaihe meillä on tämä pienimuotoinen tuotanto, eli me tarvitaan niin kuin 2 mittakaavan laitteistoa. Eli tämä oli yksi semmoinen syy, minkä takia me hankittiin Pantheri ja Panda, koska tässä toteutui nämä asiat aika hyvin. No, meillä on vähän kuin tuli tässä alussa jo vähän ilmikin, niin meillä tarvii olla homogenisaattorit, jotka on skaalattavissa. Ja vielä skaalattavissa vielä meidän mittakaavasta ylöspäin. Eli se tekniikka on siinä mielessä, sillä on merkitystä. Ja sitten toinen asia on tietysti, että kun meillä tehdään sopimusvalmistus asiakkaille näitä, niin olosuhteet ja ne vaatimukset vaihtelee jonkun verran. Eli silloin me tarvitaan tätä niin sanottua säätöä näihin laitteille. Eli se oli toinen asia, että se säädettävyys on hyvä. Ja sitten kolmantena asiana, mitä me voidaan tässä käydä läpi, tai liittyy näihin, niin koska puhutaan farmapuolen tuotteista, siellä on nämä farmapuolen guidelineit, mikä aika paljon sanelee meidän tekemistä. Eli sieltä tulee nämä laitteiden puhdistettavuus ja tämän tyyppiset asiat. Myös näiden siihen liittyviä varaosia, tiivisteitä, että täyttää ne meidän vaatimukset. Käytetään nyt 2 vaihetta, se on teknisesti parempi siinä on taustalla monta asiaa, mutta pääasiallisesti mihinkä me tarvitaan näitä, niin me hajotetaan mikrobisoluja. Solujen sisällähän on nämä tuotteet, eli meidän pitää saada ne sieltä ulos. Niin siihen me tarvitaan tämmöistä, sanotaan 1000–1500 baarin skaala riittää siihen oikein hyvin. Eli se on se. Ja sitten tämä 2-vaiheisuus, niin se auttaa siinä prosessissa vähemmän, että se toinen vaihe niin pudottaa viskositeettiä tuotteessa, mikä on meillä taas seuraavissa vaiheissa aika silloin merkitystä. Puustumisen joo, kyllä, juuri tästä tuli kyse, mikä vaikutti aika paljon, että me saatiin sen tyyppinen, mitä me haettiin. Me käytiin läpi aika alkuvaiheessa tätä hankintaprosessia, mikä on meidän vaatimustasot, ja hyvin saatiin toteutettua tässä projektissa se.